Morjesta, se on VP Aseajärjestö tässä terve. Tällä videolla katsellaan Umaresin Glock 17 Gen 5 replika-versioita ja keskitytään nyt aluksi tuohon Airsoft-versioon, joka löytyy tästä. Eli 6 mm muovikuulaa ampuva versio. Tämä on näistä kaikkein autenttisin. Tämä on kenttäpurettavissa metallisella blowback-luistilla varustettu ase. Tässä on mielestäni todella hyvät nämä pallukkatähtäimet. Saa helposti hyvän tähtäinkuvan aikaiseksi. Ase on kaasutoiminen. Kaasu lisätään täältä lippaan pohjasta. 22 kuulaa on vetoisuus sitten ammuksille. No niin, laitetaan ase käyttökuntoon. Katsotaan, että siellä on kaikki turvallisesti. Ja mulla on tässä tämmöistä smart gasia, eli tavallaan niin tämmöistä yleis green gasia, mikä sisältää lisäksi silikonivoiteluainetta. Pitää aseen koneistot hyvässä kunnossa. Tätä on hyvä tosiaan pikkasen ravistaa ennen kuin tätä lisätään tänne lippaaseen. Lippaan pohja lähtee auki liiluttamalla. Kaasupullo laitetaan ylös alasin. Painellaan sen aikaa, kun ei enää kuulu sihinää, niin silloin se on täynnä. Kuulina mulla on tässä tämmösiä 0,2 grammasia biohajoavia kuulia. Ja ne on kätevä laittaa tämmöisellä Diablo pikalaturilla tänne lippaaseen. Eli täällä on tää followeri, mikä painetaan alas ja sitten päästään napsuttelemaan näin. Eli 22 kuulaa tosiaan tässä vetoisuus, sinne meni nyt X määrä niitä ja sitten vapautetaan tämä followeri tästä. Niin lipas on sitten käyttövalmis. Seuraavaksi sitten vaan katsotaan suojalasit päähän ja lähdetään pihalle testaamaan. Katsotaan kuinka tämä pelittää.